Hyvää sunnuntai-iltaa, arvoisat katsojat, ja tervetuloa seuraamaan syksyn ensimmäistä Haluatko miljonääriksi -ohjelmaa. Tänään on Pertun päivä, ja se tarkoittaa, että jouluun on aikaa tasan 4 kuukautta. Mutta meillä on täällä pukinkontti täynnä jokaisena sunnuntai-iltana. Sinullakin on mahdollisuus päästä kilpailemaan 200 000 eurosta soittamalla numeroon 0700 514 514 tai lähettämällä tekstiviesti miljonääri numeroon 173004. Kannattaa kokeilla, sillä me olemme historiamme aikana jakaneet rahaa täällä yli 2 miljoonaa euroa. Mutta nyt on aika aloittaa ensimmäisten kilpailijoiden kanssa. Esikarsinnan ovat selvittäneet 6 fiksua ihmistä, ja tänä iltana he ovat Satu Vänskä Helsingistä, Olli-Pekka Sysinoro Littoisista, Janne Hokkanen Vantaalta, Arttu Salmela Helsingistä, Ismo Parviainen Muuramesta ja Marjatta Syvänen Helsingistä. Säännöt tiedätte, kuka teistä on nopea nokkeli. 4 asiaa oikeaan järjestykseen niin nopeasti kuin mahdollista. Ja kysymys kuuluu. Laitan nämä duuriasteikon sävelet järjestykseen toisesta sävelestä aloittaen. Mi, sol, re, la. Ja oikea järjestys on re, mi, sol, la. Ja 6 kilpailija 4 oikeata vastausta, ja Janne Hokkanen oli nopein. Sitä on soiteltu joskus. Kyllä. Mennään kilpailemaan. Ja syksyn aivan ensimmäisenä kilpailijana tietämystään kokeilee Janne Hokkanen Vantaalta. Tervetuloa. Kiitoksia. Janne on insinööri ja innostunut oluesta. Juu, meillä on semmoinen pieni olutseura, joka laittaa suomalaiset oluet arvojärjestykseen 4 vuodessa. Mistä se johtuu, että juuri insinöörit on niin persoja oluelle? En tiedä, eihän me viinistä kuitenkaan mitään ymmärrettäisi. Aivan, suoraviivaiset insinöörit. Kerrotaan säännöt. Ne ovat edelleen entiset ja tutut, eikö niin? Kysymykset ovat tietokoneella. Näet ensin kysymykset ja sitten päätät, vastaatko vai et. Sinulla on käytössäsi 3 oljenkortta. Kun pyydät 50-50, niin kone poistaa 2 varmasti väärää vastausta. Voit kilauttaa kaverille ja teillä on sitten 30 sekuntia aikaa miettiä asiaa yhdessä. Tai sitten kysyt tältä katsomalta. Joko luotat heihin tai et. Oletko valmis? Kyllä. Ja haluat miljonääriksi? Ehdottomasti. Mitä näistä ei yleensä juoda? Paukkua, drinkkiä, ryppyä, grogia. Vähän kirjoitusvirheen makua. C-ryppyä. Ryppyä ei juoda. Ja se on tahallaan noin kirjoitettu, koska se on oikea vastaus. Toinen kysymys. Mistä liikkeestä saa ulstereita? Apteekista, Alkosta, vaatekaupasta vai kirjakaupasta? Jatketaan samalla linjalla. C. C vaatekaupasta, niin. Lukitaan se. Kyllä. Ja 3. kysymys. Kun käyt debattia, mitä teet? Voimistelet, valmistat ruokaa, väittelet, viivyttelet. Tää on helppoa. C. Näinkö on? Sama linja. Ei ruveta väittelemään tästä. Ei. Kyllä, se on väittelyä. Ja nyt on oikea vastaus 1000 euron arvoinen. Kysymys kuuluu. Mikä seuraavista ei ole lintu? Riekko, kuukkeli, nieriä, naakka. Edelleen C.
Ei, nieriä. Nieriä ei ole lintu. Se on kala. Insinööri sanoo, että nieriä on kala. Uskotaan! Ja ensimmäinen kysymys. Ketä kirjallisuuden hahmoa kutsutaan myös Kissankulman kauhuksi? Pikku Myytä, Rölliä, Peppi Pitkätossua vai Vaahteramäen Eemeli? Jaa. Saduista sen verran aikaa, kun niitä on lukenut, mutta pikkuinen kutina kuitenkin, että nyt pitää vaihtaa vastausta, eli D, Eemeli. Mitä vikaa seessä? Se on Ei toiminut mitään, tähänkin asti. parempi satuhan se on. Eli D, Vaahteramäen Eemeli. lukitaan D. Kyllä. Tässä on 2000 euroa, sitä enää pois otetaan. Me jatkamme. Kaikki oljenkorret ovat käyttämättä edelleen ja nyt kysymys kuuluu. Kuka esittää naispääosaa elokuvassa Titanic? Kate Winslet, Liv Tyler, Juliette Binoche vai Uma Thurman? Helppoa kuin heinänteko A. Olet nähnyt elokuvan. Kyllä. Insinöörit käyvät elokuvissa myös. Ei. Katsotaan kotona. Ai ei niin on, totta kai. Ja sekö uskaltaa lukita? Totta kai. Lukitaan A. Elokuvassa Titanic pääosaa, naispääosaa esittää Kate Winslet. €3,000 tienattu, edelleen oljenkorit koskematta. Missä maassa sijaitsee laskettelukohteenakin tunnetuksi tullutta Davos? Onko se Itävallassa, Sveitsissä, Saksassa vai Norjassa? Oletko käynyt? Ehkä muistaisit, jos olisit käynyt. Kyllä, joo. Tunnetaanko olutta, joka olisi tehty Davosissa? Varmasti. Meillä testataan vaan suomalaista. Ai jaha, isänmaallisia insinöörejä. Kaikki oljenkoreet käyttämättä. Kysytään tältä fiksulta yleisöltä tämä kysymys. Kysytään katsomolta tätä. Katsomo saa vastata nyt. Täällä ovat kaikki paikkakunnat saaneet vähän kannatusta, mutta puolet porukasta on sitä mieltä, että se on Sveitsissä, 3/3 sitä mieltä, että Itävallassa. Ja osa ei tiedä, missä se on. Aivan. Tuloksen perusteella kaikki eivät läheskään tiedä oikeata vastausta. Poistetaan vielä 2. 50-50. Se poistaa 2 varmasti väärää vastausta ja tekee sen nyt. No niin, tähän on B, Sveitsissä. Tämä lisäsi luottamusta yleisön puolikkaaseen. Kyllä. Lukitaan B. Davos sijaitsee nimenomaan Sveitsissä. 2 oljenkortta meni, mutta nyt ollaan jo tavoittelemassa 8,000 euroa. Mitä toista nimeä kiinteästä puuterista käytetään? Kivipuuteri, tiilipuuteri, hiekkapuuteri, sementtipuuteri. Jaa. Käytätkö kiinteätä puuteria? Tänne studioon tullessa todennäköisesti on voinut käyttääkin, mutta en tietoisesti. Sitä kyllä töpöteltiin kasvoihin, mutta millä toisella nimellä sitä kutsutaan? Pakko käyttää viimein oljenkorsi ja soittaa Saaralle. Saaralle.
ja otamme puhelun Saaralle. Saara? Lasse Lehtinen, haluatko miljonääriksi ohjelmasta? Hei! Näin. Janne tarvitsee nyt sinun apuasi. Ihan totta. Kyllä. Meikkaatko? No joskus sitäkin. Aivan. No Janne joka tapauksessa esittää kysymyksen ja aika alkaa nyt. Moi! Joo. No Mikä on kiinteän puuterin toinen nimi? Joo. Mikä on? Kivipuuteri, tiilipuuteri, Kivi. hiekkapuuteri, sementtipuuteri. Kivi. Onks sale? Joo. Ihan pommi. Ihan pommi. Terveisiä sinne vaan. No niin, moi moi. Jaha. Luotatko avopuolisoon? Kyllä, ja tästä riidellään jostain väärin. Aivan. Eli haluat lukita? A. Kivipuuteri. Lukitaan A. Kivipuuteri. Mutta hyvät katsojat, pidetään jännitystä yllä ja katsotaan tähän väliin muutama kaupallinen tiedot. Tervetuloa takaisin, hyvät katsojat. Me jäämme tilanteeseen, jossa insinööri Vantaalta Janne avovaimon avustuksella arveli, että kiinteä puuteri olisi toiselta nimeltään kivipuuteri. Vastaus lukittiin ja nyt me odotamme, mitä sanoo tämä tietokone. Se sanoo, että vastaus on oikein. Ja nyt omin avuin eteenpäin. Miten venäläinen kirjailija Aleksandr Puškin kuoli? Kaksintaistelussa, punatautiin, hukkui merellä vai murhattiin myrkyllä? Olisi helpompaa, kun olisi kuullut kaverista aikaisemmin. Et ole kuullut kaverista tai et ole... Ei ole kirjallisuus, ei vahva. No ylipäätänsä, mihinkä venäläiset kirjailijat ovat kuolleet? Enimmän. Tylsyyteen. Olisikohan tää ollut niin räväkkä kaveri, että se olisi kaksintaistelulleet. Sinulla on 25% mahdollisuus arvata oikein. Silloin tienaat 12 000 euroa. Mutta kyllä 2 000 euroa on jo kasassa, että sitä et voi menettää. Ei ole harmittavan vaikka arvaa. B. Punatauti. Sä päätät arvata. Sekö tuntuu oikeammalta? Jos tommoinen tauti on olemassa, niin sit se on. Myöskään lääketiede ei ole sulla. Ei oo. Eli Janne haluaa arvata. Niinkö? Kyllä. Lukitsemme B, niinkö? Täydellä tiedolla. Lukitaan B. Aleksandr Puškin oli sen verran räväkkä mies, että hän kuoli kaksintaistelussa. Näin käy Valitan. Näin käy joskus, mutta 2 000 euroa joka tapauksessa. Kiitoksia hyvästä kilpailusta. Kiitos. Ja nyt hyvät katsojat, kilpaillaan siitä, kuka pääsee seuraavaksi kilpailemaan 200 000 eurosta. Oletteko valmiita? Kysymys kuuluu, laita seuraavat tavut sellaiseen järjestykseen, että niistä syntyy kasvojen ehostukseen liittyvä väline. Nappu.
Ja väline, jota haettiin, on tietysti huulipunaa. 5 kilpailijasta kaikki tiesivät vastauksia. Olli-Pekka Sysinoro oli nopein. No niin, olisitko tiennyt tuon edellisen? No kyllä tuo kaksintaistelu olisi mennyt, mutta puuteri olisi ollut paha. Enää kilpailla. Ja nyt hyvät katsojat, kuumalla penkillä hikoilee Olli-Pekka Sysinoro ATK-mies Littoisista. Tervetuloa. Kiitos. Olli-Pekka on myöskin kielimiehiä, puhuu venäjän kieltä ja sen takia Puskin oli tuttu. No ehkä sitäkin kautta joo. Sitäkin kautta. Joo. Jos ja kun voitat nyt päävoiton, niin mitä hankit? No alkuperäisessä suunnitelmassa oli veneen hankinta. Saan katsoa sitten kalliin veneen tässä sitten. Jaha, ja jotakin venettä kyllä. Lähdetään hankkimaan. Näin. Säännöt muistat, sinulla on 15 kysymystä, 3 valionkorttia ja 200 000 euroa odottaa. Voit lopettaa koska tahansa, kun olet katsonut ensin kysymyksen ja käyttänyt kaikki valionkortit. Ne yleensä kannattaa käyttää. Oletko valmis? Kyllä. Ja haluat veneen? Juu. Mikä näistä on oikea eläin? Keripukki, joulupukki, kilipukki, sahapukki. Jos Tää C oli tuossa edellisessäkin osiossa aika vankka, niin mä luotan siihen tässäkin kohtaa. Eli lukitaan C, kilipukki. C kilipukki. Kyllä, se on. Toinen kysymys. Missä näistä lajeista ei tarvita mailaa? Sählyssä, pöytätenniksessä, pesäpallossa, kuviokellunnassa. Se voisi tuoda tiettyä uutta ilmettä tuohon kuviokelluntaankin, mutta toistaiseksi en ole nähnyt vielä mailaa käytettävää. Otetaan D-kuviokellunta. Ja lukitaan D. Kyllä. 3. kysymys. Mitkä seuraavista numeroista ovat täsmälleen vastakkaisilla puolilla numeroidussa kellotaulussa? 1 ja 6, 12 ja 7, 2 ja 8, 9 ja 4. Ihan lunttaamattakin, niin otetaan edelleen tuo C, 2 ja 8. Ne ovat vastakkaisilla puolilla numeroidussa kellotaulussa, sanoo Olli-Pekka. Kyllä ovat. Nyt tarjotaan taas 1000 euroa oikeasta vastauksesta. Kysymys kuuluu. Mikä näistä marjoista on tavallisesti suurin? Punaherukka, mustikka, puolukka vai karvia? Sen verran mitä nyt on marjoja poiminut, niin otetaan tuo D, karviainen. Se on tavallisesti suurin näistä. Lukitaanko se? Lukitaan se. Lukitaan D, kyllä, näin on. Sitten 5. kysymys. Mikä TV-ohjelma alkaa sanoin? Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Kukkulan kuningas, Teletubbies, Franklin vai South Park? Sen verran meilläkin on noita teletappeja katsottu, että otetaan B, Teletubbies. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Aloittaa ohjelman nimeltä Teletubbies. Siellä asuu Teletubbies-väki. Kyllä. No niin, nyt on tienattu 2000 euroa, sitä enää pois oteta. Jatkamme. Mitä huonetta kutsutaan myös tampuuriksi? Keittiötä, eteistä, olohuonetta vai työhuonetta? Sanoisinko joskus ehkä kuuleeni tämän, mutta mä mielelläni kuulisin ton studioyleisön mielipiteen asiasta ensin. Kysymme tätä asiaa katsomolta. Katsomo saa vastata nyt.
3/4 katsomusta on sitä mieltä, että tampuuriksi kutsutaan eteistä. No olen pettynyt, jos näin pieleen menee, mutta otetaan. Sinä luotat tähän. Tämä yleiseen. prosenttiluku Kyllä, riittää. vakuuttaa tässä kohtaa. Kyllä. Eli lukitaan Tämä B-eteinen. Lukitaan se. Eteinen on toiselta nimeltään joskus tampuuri, kyllä. Ja eteisvahtimestari tampuuri majuuri. Millaista musiikkia soittaa ja levyttää Fintelligence-yhtye? Räppiä, jatsia, pumppaa vai kirkkomusiikkia? Vanha musiikkimies. Kyllä mä luulen, että nyt täytyy kilauttaa tolle Villelle tässä kohtaa. Me otamme puhelun Villelle. Ville. Lasse Lehtinen, haluatko miljonääriksi ohjelmasta? Hei, No hei. oletko musiikkimiehiä? Sitäkin. Minkä lajin musiikkia harrastat? No itse asiassa mä harrastan enkä soita mitään, mutta kyllä on tietoa pitäisi löytyä suunnasta kuin toisesta. No niin, nyt tietoa pitäisi löytyä, nimittäin Olli-Pekka haluaa esittää sulle kysymyksen ja aika alkaa nyt. Morjes. Millaista musiikkia soittaa ja levyttää Fintelligence-yhtye? A. Räppiä, jatsia, humppaa, kirkkomusiikkia. Räppi. Räppiä. Joo. Okei, mä luotan suhun. Kiitos. No niin, oikein. Moi. Sä päätät luottaa. Kyllä Ville voi luottaa. Eli lukitsemme A. Räppiä. A-räppiä. Lukitaan se. Tämän tietokoneen mukaan kuitenkin tuo Intelligence-yhtye soittaa räppiä. Ja 2 polikortta käytetty, mutta eteenpäin mennään. Mikä näistä maista ei kuulunut Varsovan liittoon vuonna 1960? Puola, Tšekoslovakia, Bulgaria, Jugoslavia. Varsovan liitto on tuttu käsite. Kyllä on tuttu käsite, oli tämä. 3 näistä kuului ainakin mainittuna vuonna ja 1 ei. Joo. Pitäisikö taas turvautua olinkorteen, jos mä otan tuon 50-50 jutun? Se tekee sen, sä otat siis, Mä otan sen. että kone poistaa 2 varmasti väärää maata ja tekee sen nyt. Siinä tapauksessa, että otetaan tuo Jugoslavia, koska kyllä toki Puola nyt nimensäkin perusteella kuuluu. Nimensäkin perusteella. Haluat lukita? D. Jugoslavia. Lukitaan D-vastaus. Mutta taas on niin jännät paikat, että odotellaan muutaman mainoksen verran. Tervetuloa takaisin, hyvät katsojat. Me jäämme tällä tilanteeseen, jossa Olli-Pekka arveli, että Jugoslavia ei kuulunut Varsovan liittoon vuonna 1960. Puola kuului. 5 000 euroa on kasassa, sillä saa jonkinlaisen veneen. 8 000 saa paremman. Niin. Juuri näin. Vastaus on jo lukittu. Katsotaan, siirrytkö parempaan venekuntaan. Se oli Jugoslavia. Jugoslavia pysyi sitoutumattomana. Titolla oli ihan omat. Tito, Josip Broz Tito piti huolen siitä. Mikä on Nicole Kidmanin roolinimi elokuvassa Moulin Rouge? On se Satin, Velvetin, Silkin vai Brocade?
Hienoja kankaita kaikki, mutta sen verran muistelen, kun vaimon kanssa käytiin katsomassa, että se olisi tämä A-säti. Kaikki olinkoneet käytetty. Joo, antaa palaa. Antaa palaa. Tähän uskallat vastata. Joo, sopii. Omin silmin olet nähnyt. Kyllä. Lukitaan A. Lukitaan A. Lukitaan se. Nicole Kidmanin roolinimi tuossa elokuvassa oli nimenomaan Säteen. Hyvä. Punaisen myllyn kurtisaani. Kyllä. Mitä tarkoittaa esperanton kielinen sana adresso? Surunvalittelua, kalenteria, osoitetta vai poislähtöä? Mitäs adresso on venäjäksi? Adresso venäjäksi. Niin, se on sen verran tämmöinen yleismaallinen, että adress, jos mä luotan siihen, että tämä venäläinen, ja se olisi tuo osoite. Sä haluat yrittää. Joo, käytetään tässä tätä Venäjää sitten tukena. Eli Lukitaan C. lukitaan C. Adresso tarkoittaisi Olli-Pekan mielestä osoitetta. Nythän esperanto oli keinotekoinen kieli. Ja niistä ei koskaan tiedä, mitä ne, Ei tiedä, tässä on se riski olemassa kun kyllä. suurin piirtein yksi mies sitä kieltä rakenteli. Kyllä. Nimittäin tässä nyt kävi sillä tavalla Olli-Pekka, että esperanton adresso tarkoittaa suomen kielellä osoitetta. Joko alkaa veneen malli hahmottua? Kyllä se aika hyvältä rupeaa näyttämään. Siinä alkaa olla jo mahonkiviilua pinnassa. No pikkasen joo. Nyt kannattaa sitten jo arvata, vaikka ei tietäisikään, mitä ajankohtaa päivästä tarkoittaa väitöskirjoista tuttu lyhenne HAMS. Aamupäivää, keskipäivää, iltapäivää, iltaa. Olisi pitänyt se tohtorihattu sit vissiin nuunata munkin. Totta noin. Se menee sitten ihan arvailun puolelle, että Miten sä tätä nyt lähestyt? työstän kahta keskimmäistä kirjainta tuossa kovasti. Ja ne niin ainakin tuossa vetoaa niin kovasti. Ja kyllä mun täytyy niiden pohjalta lähteä liikkeelle, koska ei tässä oikein muutakaan niin kuin tuntuisi muualtakaan tuntuisi apuja tulevan ja ei se tästä enemmällä pähkäilyllä paranevi, vaan täytyy ottaa ja lukita tuo A, että kyseessä olisi aamupäivä. Aamupäivä. Kyllä. Ja se tulee sinun mielestä tästä AM, niinkö? Ennen keskipäivää. Silloin aamupäivä. Sekä lukitaan? Anna se. Lukitaan A. Nimittäin tämä kone kyllä kivenkovaa väittää, että lyhenne HAMS tarkoittaisi aamupäivää! Kyllä, se tulee latinakielisestä tekstistä. Ja 30 000 euroa kasassa. Kaikki olinkoneet käytetty. 12 kysymys. Minkä yhtyeen jäsen menehtyi auto-onnettomuudessa Hondurasissa 25.4.2002? Oliko yhtye Megadeth, Nightwish, Destiny's Childin vai TLC?
Tässä kohtaa täytyy todeta, että nyt pitäisi taas kilauttaa Villelle, mutta tämä valitettavasti tämä mahdollisuus on jo käytetty, niin mä luulen, että mun täytyy skipata tässä kohtaa. Ei niinku hajuakaan. Tai siis hajuja voi olla, mutta ei semmosia, että rupeisin arvomaan. Sä et saa niinku Villeen noin meditaatio kautta. Mä voin yrittää, mutta mä luulen, että se ei tuota haluttua tulosta, niin kyllä mun täytyy valittaa ja nyt todeta, että tämä jää niinku mun kompetissini ulkopuolelle. Säkö nyt annat meidän ymmärtää, että haluat ottaa rahaa? Juu, näin mä vähän ajattelin, että rahat vai kolmipyörä, niin tässä olisi se rahat kohta. En aja ilman päätä. Et aja ilman päätä. Sekö on vakaa päätös? Se on vakaa päätös tässä kohtaa. Hyvä on, Olli-Pekka ottaa rahat. Aplodit sille. Mutta ennen kuin saat rahat, niin täytyy arvata. Mitä olisit nyt arvannut näistä? No jaa, Ilman mitään hajua. Ilman mitään hajua tietysti yksi, mikä pomppaa, mutta se voi olla muistakin syistä, niin mä olisin sitten ehkä valinnut tämän B, Nightwish. Nightwish B. Nightwish B. Lukitaan se kokeeksi, katsotaan miten siinä käy. Ehkä oli hyvä, että et arvannut. Se ei ollut oikea vastaus. Hyvä. 30 000 euroa. Kiitoksia hienosta kilpailusta. Kiitos. Hyvät katsojat, te näitte ohjelman Haluatko miljonääriksi? Ensi perjantaina poikkeuksellisesti kello 20.15 näemme miljonääri erikoislähetyksen. Päätimme näet haastaa tunnettujen tietokilpailujen juontajat testaamaan tietojaan tuolle kuumalle pallille. Kilpailijat ovat Jussi Halli bonuksesta, Janne Virtanen giljotiinista, Petteri Ahomaa Gridistä ja Peter Nyman uutisvuodosta. Kaikki tienatut rahat menevät huumeiden vastaiseen työhön. Mutta soita sinäkin numeroon 07005145114 tai lähetä tekstiviesti miljonaari numeroon 173004, niin sinullakin on mahdollisuus päästä kilpailemaan 200 000 eurosta. Kukin karsintavaihe on voimassa viikon ja siihen voi osallistua vuorokauden ympäri. Kiitos seurasta ja pysykää nelosella